Kylmyys oli enemmän kuin vain sääilmiö. Se oli jatkuva seuralainen, joka oli kietoutunut Elaran luiden ympärille ja asettunut hänen sielunsa pysyväksi asukkaaksi. Se oli hiljaisuutta hänen vaatimattomassa mökissään, tyhjyyttä hänen vatsassaan ja kaikuisaa yksinäisyyttä, jonka hänen laumansa oli jättänyt jälkeensä vuosia sitten tapahtuneen tragedian jälkeen. Jokainen auringonnousu oli muistutus selviytymisestä, ei elämisestä. Hänen olemassaolonsa oli kutistunut näkymättömyyden taiteeksi, hiljaiseksi rukoukseksi siitä, ettei kukaan huomaisi häntä, sillä huomio toi mukanaan vain halveksuntaa ja julmuutta. Hänen arvottomuutensa tunne oli kuin ihoon tatuoitu merkki, omegasuden kohtalo maailmassa, joka palvoi vain voimaa ja verta. Ennen kuin tämä tarina vie meidät syvemmälle jään ja veren maailmaan, kerro minulle kommenteissa nimesi ja mistä päin maailmaa seuraat tätä tarinaa. Mihin aikaan katsot tätä? Ja jos et ole vielä tehnyt niin, tilaa kanava, jotta et jää paitsi matkamme seuraavasta osasta. Elara liikkui yhteisönsä laitamilla kuin aave, hänen askeleensa olivat kevyitä ja hänen katseensa aina maahan painettuna. Hän oli oppinut lukemaan muiden mielialoja heidän asentojensa ja tuoksujensa hienovaraisista muutoksista, ennakoiden vaaran ennen kuin se ehti iskeä. Hänen päivänsä koostuivat loputtomasta ruuan etsinnästä metsän armoilta, polttopuiden keräämisestä ja jatkuvasta taistelusta kylmää vastaan, joka uhkasi sammuttaa hänen elämänsä liekin. Muut lauman jäsenet, alfavoimaiset ja ylpeät, katsoivat häntä ohitseen tai, mikä pahempaa, suoraan hänen lävitseen. Heidän silmissään oli sekoitus sääliä ja avointa inhoa. He näkivät hänessä vain epäonnistumisen, heikon lenkin, jonka olemassaolo oli tahra heidän kunnialleen. Kukaan ei nähnyt hänen sisällään piilevää sitkeyttä tai sitä salattua unelmaa, jossa hänen myötätuntonsa ei olisi kirous vaan lahja, ja jossa hän voisi vihdoin tuntea lämpöä ja kuulua johonkin. Sinä yönä taivas repesi. Lumimyrsky, joka oli kerääntynyt vuorten takana päiväkausia, iski Laaksoon primitiivisellä raivolla. Tuuli ulvoi kuin kidutettu peto, ja lumi piiskasi maata niin tiheänä, että maailma kutistui muutamaan metriin valkoista, pyörteilevää kaaosta. Elaran mökki narisi ja valitti myrskyn paineen alla, ja jokainen puuska tuntui yrittävän repiä sen perustuksiltaan. Tällaisina öinä maailman julmuus tuntui käsin kosketeltavalta, henkilökohtaiselta hyökkäykseltä hänen haurasta olemassaoloaan vastaan, mutta kaiken pelon ja kylmyyden keskellä hänen sydämessään syttyi myös toisenlainen tunne, syvä huoli jokaisesta elävästä olennosta, joka oli jäänyt armottoman myrskyn vangiksi. Hän kietoi ohuen peittonsa tiukemmin ympärilleen ja kuunteli tuulen valitusta tietämättä, että yö toisi mukanaan jotain paljon merkityksellisempää kuin vain selviytymisen aamuun. Juuri kun hän oli vaipumassa levottomaan uneen, hän kuuli sen. Hätäinen, heikko vinkuna, joka melkein hukkui myrskyn pauhuun. Se oli niin epätodennäköinen ääni tässä eristyksessä, että hän luuli ensin kuvitelleensa sen, mutta sitten se kuului uudelleen epätoivoisemmin. Jokin hänen sisällään ikivanha ja vaistomainen voima pakotti hänet jaloilleen. Hän kietoi turkiksensa ympärilleen, avasi oven ja astui ulos raivoavaan pimeyteen. Lumi sokaisi hänet ja jääkylmä tuuli leikkasi hänen kasvojaan kuin veitsi, mutta hän seurasi ääntä. Muutaman 10 metrin päässä mökistään, lumikinoksen alle hautautuneena, hän löysi uskomattoman näyn. Kymmenittäin pieniä, vapisevia pentuja, jotka olivat käpertyneet yhteen epätoivoisessa yrityksessä pysyä lämpiminä. Ne olivat tuskin elossa, niiden turkit olivat jään peitossa ja niiden hengitys oli vain heikkoa höyryä. Aamunkoitto saapui kalpeana ja vaimeana, paljastaen maailman, joka oli peittynyt paksuun, koskemattomaan lumivaippaan. Myrsky oli laantunut.
Elaran mökissä vallitsi uudenlainen hiljaisuus, jota rikkoi vain pentujen tasainen hengitys ja tulen rätinä. Hän oli valvonut koko yön, hieronut elämää jokaiseen pieneen kehoon ja käyttänyt viimeiset polttopuunsa pitääkseen heidät lämpiminä. Uupumuksesta huolimatta hänen sisällään oli outo rauhan tunne, tarkoituksen tunne, jota hän ei ollut kokenut vuosiin. Silloin hän tunsi sen maan tärinän. Aluksi se oli heikkoa, mutta se voimistui nopeasti. Hän nousi varovasti ja kurkisti pienestä, huurteisesta ikkunasta. Hänen sydämensä pysähtyi. Hänen mökkiään ympäröi mustiin haarniskoihin pukeutuneiden sotureiden piiri. Heidän edessään seisoi valtava, pelottava hahmo, jonka kruunu kimalteli kalpeassa auringon valossa. Kuningas Keilen oli saapunut, ja hänen jäänsiniset silmänsä kohtasivat Elaran katseen ikkunan läpi, sitoen heidän kohtalonsa yhteen peruuttamattomasti. Keilenin läsnäolo oli musertava voima, joka imi kaiken lämmön ja ilman pienestä mökistä. Elara tunsi, kuinka hänen kehonsa jähmettyi ikivanhan, vaistomaisen pelon valtaan, joka oli paljon syvempi kuin pelkkä kuninkaan kohtaaminen. Se oli muisto menneisyydestä, kaikuajasta, jolloin hänen maailmansa oli romahtanut samankaltaisen voimannäytön edessä. Hän muisti toisenlaisten sotureiden saapumisen, tulen ja veren hajun, ja sen hetken, kun hänen perheensä ja laumansa oli revitty häneltä. Se oli hänen syvin haavansa, täydellinen hylkääminen, selviytymisen syyllisyys maailmassa, joka oli tuhonnut kaiken, mitä hän oli rakastanut. Nyt, seisoessaan näiden mustiin haarniskoituihin sotilaiden ympäröimänä, hän ei nähnyt vain kuningasta ja hänen armeijaansa, vaan menneisyytensä aaveita, jotka olivat palanneet saattamaan loppuun sen, minkä olivat aloittaneet. Historia tuntui toistavan itseään julmalla ja väistämättömällä tavalla, ja hän oli jälleen kerran yksin myrskyn silmässä. Hänen muistonsa olivat sirpaleisia ja tuskallisia, kuin teräviä lasin siruja hänen mielessään. Hän näki mielessään isänsä, lauman ylpeän Beetan, joka seisoi urheasti heidän kotiaan puolustaen, ja äitinsä, jonka lempeät kädet olivat aina osanneet parantaa ja lohduttaa. Heidän laumansa oli ollut pieni, mutta yhtenäinen, kunnes kilpaileva klaani, ahne ja armoton, oli päättänyt laajentaa reviiriään. Hyökkäys oli tullut yöllä, ilman varoitusta. Elara, silloin vain nuori tyttö, oli piiloutunut äitinsä käskystä syvälle juurakkoon, kuunnellen taistelun ääniä, huutoja ja lopulta pelottavaa hiljaisuutta. Kun hän aamunkoitteessa uskalsi ryömiä esiin, hän löysi vain tuhkaa, verta ja kuolemaa. Hän oli ainoa selviytyjä, ja kun naapurilauman partio löysi hänet, he eivät nähneet orpoa lasta, vaan kirotun veren kantajan, epäonnen symbolin, jonka olemassaolo oli tahra heidän yhteisössään. Siitä hetkestä lähtien hän oli omega, ei syntymänsä, vaan tragedian kautta. Hänen elämänsä uudessa laumassa oli ollut jatkuvaa selviytymistaistelua, ei ainoastaan luonnonvoimia vastaan, vaan myös muiden susien julmuutta vastaan. Häntä pidettiin heikkona, saastuneena, muistutuksena siitä, mitä tapahtuu niille, jotka eivät ole tarpeeksi vahvoja. Hänen myötätuntonsa, se ainoa perintö äidiltään, oli leimattu vaaralliseksi heikkoudeksi. Kun hän yritti hoitaa loukkaantunutta lintua tai jakaa vähäisen ruokansa vanhan, sairaan suden kanssa, häntä rangaistiin ja pilkattiin. Omega-sydän vuotaa kaikille, kunnes se on tyhjä. Alfa oli kerran sylkäissyt hänen jalkoihinsa. Nämä sanat olivat syöpyneet hänen sieluunsa, vahvistaen hänen uskoaan omaan arvottomuuteensa. Hän oli oppinut piilottamaan jokaisen lempeyden teon, tukahduttamaan jokaisen halun auttaa, sillä maailma oli opettanut hänelle, että välittäminen johti vain kipuun ja rangaistukseen, ja että näkymättömyys oli hänen ainoa suojakilpensä. Tämän kokemuksen vuoksi ajatus romanssista tai kumppanuudesta oli hänelle käsittämätön, jopa vastenmielinen. Rakkaus oli ansa, lupaus lämmöstä, joka päättyisi väistämättä jäiseen yksinäisyyteen.
Hän oli nähnyt sen kerran, ja se oli rikkonut hänet. Kuinka hän voisi koskaan luottaa kenenkään, kun jokainen hänen elämässään ollut olento oli joko kuollut tai hylännyt hänet? Hän näki lauman pariskuntien väliset katseet, salaiset kosketukset ja kuiskatut sanat, mutta ne tuntuivat kuuluvan toiseen maailmaan, johon hänellä ei ollut pääsyä. Hänelle läheisyys oli vain esinäytös menetykselle. Voimakas alfa, kuten kuningas Kailen, edusti tätä vaaraa äärimmillään. Miehet, kuten hän, eivät tarjonneet suojaa, he vaativat omistusta. He olivat kuin myrskyjä, jotka saattoivat hetken näyttää majesteettisilta, mutta lopulta jättivät jälkeensä vain tuhoa. Hänen sydämensä oli jo arpeutunut linnoitus, eikä hän aikonut antaa kenenkään enää murtaa sen portteja. Nyt hän seisoi tuon myrskyn ruumiillistuman edessä. Kuningas Kailenin jäänsiniset silmät eivät päästäneet hänestä irti. Niissä ei ollut sääliä, ei vihaa, vaan jotain paljon pelottavampaa, laskelmoivaa arviointia. Hän tunsi itsensä kuin saaliseläimeksi, jonka peto oli ajanut nurkkaan, tutkien sen heikkouksia ennen viimeistä iskua. Mökin ilma oli sakeana lausumattomista sanoista ja raskaasta jännitteestä. Hänen katseensa harhaili pentuihin, jotka olivat käpertyneet yhteen hänen jalkojensa juureen, etsien turvaa hänestä. Hän oli heidän ainoa ankkurinsa tässä kaauksessa. Tämän tajuaminen ei tuonut hänelle voimaa, vaan syvensi hänen kauhuaan. Hän oli nyt vastuussa heidän elämästään, ja se teki hänestä entistä haavoittuvaisemman. Hän odotti kuoleman tuomiota, syytettä kuninkaallisen veren varastamisesta tai saastuttamisesta. Jokainen sekunti venyi ikuisuudeksi hänen odottaessaan väistämätöntä loppua. Mutta kun Kailen vihdoin puhui, hänen äänensä ei ollutkaan raivonkarjaisu. Se oli matala, karhea ja täynnä hallittua voimaa, kuin kaukainen ukkonen vuorilla. He eivät luota keneenkään muuhun, kuningas totesi, ja se ei ollut kysymys, vaan tosiasia. Hänen katseensa siirtyi hetkeksi pentuihin ja sitten takaisin Elaraan. Siinä katseessa oli jotain, mitä Elara ei ollut koskaan nähnyt vallanpitäjän silmissä. Häivähdys epätoivosta. Se oli niin odottamatonta, että se horjutti hänen tasapainoaan enemmän kuin mikään uhkaus olisi tehnyt. Kuningas, jääsydäminen hallitsija, näytti olevan umpikujassa. Yhtäkkiä Elara ymmärsi. Hän ei ollut syytetty, ei ainakaan vielä. Hän oli jotain muuta. Hän oli ratkaisu ongelmaan, jota hän ei edes ymmärtänyt. Tämä oivallus ei tuonut helpotusta, vaan uudenlaista, kylmää pelkoa. Hän ei ollut enää näkymätön omega, vaan nappula kuninkaan pelissä, ja se oli paljon vaarallisempi asema. Ilman enempää selitystä kuningas antoi lyhyen, terävän käskyn lähimmälle vartijalleen. Vie hänet. Sanat olivat lopulliset ja kiistämättömät. Elaran sydän jätti lyönnin väliin. 2 sotilasta astui eteenpäin. Heidän liikkeensä olivat tehokkaita ja persoonattomia. He eivät tarttuneet häneen väkivaltaisesti, mutta heidän läsnäolonsa oli kuin rautainen kehä hänen ympärillään, joka esti kaiken paon. Paniikki nousi hänen kurkkuunsa. Minne? Miksi? Hän kuiskasi, mutta sanat hukkuivat tuuleen. Kukaan ei vastannut. Hänet ohjattiin ulos mökistä, pois ainoasta turvapaikasta, jonka hän oli koskaan tuntenut. Kun hän vilkaisi taakseen, hän näki mökkinsä, pienen ja hauraan lumisessa maisemassa, ja tunsi syvän menetyksen piston. Hänet johdatettiin kohti odottavia hevosia, kohti tuntematonta kohtaloa kuninkaan linnakkeessa, ymmärtämättä lainkaan, että hänen elämänsä näkymättömänä olentona oli juuri päättynyt ja hänen painajaisensa oli vasta alkanut. Kailenin linnoitus, jäänsydän, oli hakattu suoraan vuoren mustasta graniitista ja se oli heijastus miehestä itsestään, kylmä, läpäisemätön ja armoton. Hänen valtaistuinsalinsa oli kaikuisa luola, jossa varjot tanssivat kuin aaveet soihtujen levottomassa valossa. Kuningas itse oli kuin veistos, joka oli herännyt eloon.
Hän oli valtava hahmo, jonka leveät hartiat kantoivat raskaan sudennahkaviitan ja valtakunnan näkymättömän taakan. Hänen hiuksensa olivat mustat kuin korpin siipi ja hänen partansa oli siisti, mutta hänen silmänsä olivat ne, jotka vangitsivat ja jäädyttivät. Ne olivat myrskyisen talvitaivaan väriset, täynnä laskelmoivaa älyä ja syvää, vanhaa surua, jota hän ei koskaan näyttänyt. Hänen ympärillään neuvonantajat kuiskivat kuin käärmeet, heidän sanansa olivat myrkytettyjä epäilyllä ja kunnianhimolla. Jokainen katse oli testi, jokainen hiljaisuus syytös. Hän oli kuningas susien keskellä, mutta pohjimmiltaan hän oli yksinäisin olento koko valtakunnassa. Poliittinen paine oli kuin hitaasti kiristyvä silmukka hänen kaulansa ympärillä. Rajojen takana kilpailevat klaanit testasivat hänen puolustustaan jatkuvilla hyökkäyksillä, aistien heikkoutta kuin verivedessä. Pitkä ja ankara talvi oli tyhjentänyt ruokavarastot ja kylvänyt tyytymättömyyden siemeniä hänen kansaansa. Mutta suurin uhka oli sisäinen. Hänen oman verilinjansa 25 kuninkaallisen pennun katoaminen oli enemmän kuin tragedia. Se oli julkinen nöyryytys, joka oli murentanut hänen auktoriteettinsa perustuksia. Neuvostossa vanhat, arpiset alfat katsoivat häntä säälin ja halveksunnan sekoituksella. He näkivät hänessä kuninkaan, joka ei kyennyt suojelemaan omaa tulevaisuuttaan, omaa vertaan. Hänen valtansa ei perustunut ainoastaan voimaan, vaan myös perinnön lupaukseen. Ilman perillisiä hän oli vain kuoleva mies kruunussa ja hänen vihollisensa tiesivät sen. Jokainen päivä ilman pentuja oli uusi naula hänen poliittiseen ruumisarkkuunsa. Yksityisyyden hiljaisuudessa, kaukana hovin valvovista silmistä, jääsydäminen kuningas suli. Raskaan kruunun alla oli mies, jota piinasi syyllisyys. Nuo kadonneet pennut eivät olleet vain symboleita tai strategisia pelinappuloita. Ne olivat hänen veljenpoikiaan, sisaren tyttäriään, hänen kaatuneiden sotureidensa lapsia. Hän muisti elävästi lupauksen, jonka hän oli kuiskannut kuolevalle sisarelleen vuosia sitten. Minä suojelen häntä. Minä suojelen heitä kaikkia. Nyt tuo lupaus kaikui hänen mielessään syyttävänä huutona. Joka yö hän näki unissaan heidän pienet, syyttävät kasvonsa, jotka katosivat lumimyrskyyn. Tämä epäonnistuminen oli henkilökohtainen haava, paljon syvempi kuin mikään poliittinen tappio. Se oli muistutus siitä, että hänen rautainen itsehillintänsä ja pelottava voimansa olivat olleet hyödyttömiä, kun sillä oli eniten merkitystä. Yksinäisyys oli hänen vankilansa ja syyllisyys oli hänen vartijansa. Tiedustelijan saapuminen repi hiljaisuuden. Mies oli hengästynyt, hänen vaatteensa olivat lumen ja jään peitossa, mutta hänen silmissään paloi uskomaton uutinen. He ovat elossa, herrani. Kaikki 25 hetken ajan Käilenin sydämessä syttyi toivo, joka oli niin polttava, että se melkein sai hänet polvilleen. Mutta tiedustelijan seuraavat sanat sammuttivat sen kuin jääkylmä vesi. He ovat Omegan kanssa, yksinäisen naaraan kanssa hänen mökissään. Ja he eivät päästä ketään muuta lähelleen, he murisevat ja hyökkäävät. Jos sotilaamme yrittävät lähestyä, he luottavat vain häneen. Käilenin nyrkit puristuivat niin tiukasti, että hänen rystysensä muuttuivat valkoisiksi. Omega, arvoton, hyljeksitty olento oli onnistunut siinä, missä hänen eliittisoturinsa olivat epäonnistuneet. Tilanne oli käsittämätön, nöyryyttävä ja ennen kaikkea vaarallinen. Se oli umpisolmu, jota hän ei voinut katkaista voimalla rikkomatta kaikkea. Hän seisoi tuntikausia valtaistuinsalinsa suuren takan edessä, tuijottaen liekkeihin, jotka tanssivat kuin vangitut demonit. Hänen neuvonantajansa tarjosivat julmia ja yksinkertaisia ratkaisuja. Ottakaa pennut väkisin. Tappakaa Omega ja haudatkaa tämä häpeä lumeen, yksi vanha alfa ärjyi. Hän on saastuttanut kuninkaallisen veren pelkällä läsnäolollaan. Toinen ehdotti hänen vangitsemistaan ja kiduttamistaan, jotta saataisiin selville,
oliko hän osa salaliittoa. Mutta Keilen näki mielessään pentujen kauhunhuudot, heidän hauraan luottamuksensa särkymisen. Väkivalta saattaisi tuhota heidät lopullisesti, ja silloin epätoivon syvyyksissä syntyi ajatus. Se oli niin radikaali, niin hullu, että se saattoi olla ainoa keino. Hän ei voinut tuhota Omegaa. Hänen oli nostettava hänet, hänen oli sidottava hänet itsensä tavalla, jota kukaan ei voisi kyseenalaistaa. Hän tarvitsi hänen yhteyttään pentuihin, ja oli vain yksi tapa legitimoida se: liitto, avioliitto. Se oli uhkapeliä hänen ylpeydellään, hänen asemallaan ja hänen tulevaisuudellaan. Päätös oli tehty. Jää palasi hänen silmiinsä, sammuttaen kaiken epäröinnin. Hän kääntyi pois takasta. Hänen hahmonsa loi pitkän, pelottavan varjon salin lattialle. Hänen äänensä, kun hän puhui, oli matala ja terävä kuin jään särkyminen. Se leikkasi huoneen jännittyneen ilman läpi ja sai jokaisen neuvonantajan vaikenemaan välittömästi. Hän katsoi luotetuimman kenraalinsa, miehen, jonka kasvot olivat arpien peitossa suoraan silmiin, ja antoi käskyn, joka sinetöisi hänen ja tuntemattoman Omegan kohtalot yhteen. Tuo hänet eteeni, kuningas Keilen komensi, ja hänen äänensä ei sallinut mitään vastaväitteitä. Välittömästi. Huoneessa vallitsi syvä hiljaisuus, kun kenraali kumarsi ja lähti toteuttamaan käskyä, joka syöksisi koko valtakunnan tuntemattomaan tulevaisuuteen. Elaran kävely kohti valtaistuinsalia oli alkanut, ja hän uskoi sen päättyvän kuolemaan. Valtaistuinsali oli kuin jääluola, jonka korkea katto hukkui varjoihin ja jonka mustat kiviseinät tuntuivat imevän itsensä kaiken lämmön. Elaran paljaat jalat tunsivat lattian purevan kylmyyden jokaisella askeleella, ja hänen sydämensä takoi rinnassaan kuin vangittu lintu. Hänet oli tuotu kuningas Keilenin eteen, joka istui valtaistuimellaan kuin graniitista veistetty jumala. Hänen läsnäolonsa oli niin musertava, että se teki hengittämisestä vaikeaa. Koko hovi oli paikalla, heidän katseensa olivat kuin teräviä jääpuikkoja, jotka porautuivat hänen nuhruiseen turkikseensa ja arvottomuuteensa. Hän odotti tuomiota, kuolemaa tai karkotusta. Mutta sitten kuningas kohotti kätensä ja hänen äänensä kaikui salissa kuin kaukainen jyrinä. Jättäkää meidät. Yksikään sana ei ollut pyyntö, vaan käsky. Hovin jäsenet kumarsivat ja vetäytyivät äänettömästi, jättäen jälkeensä vain raskaan, odottavan hiljaisuuden, joka oli pelottavampi kuin heidän tuomitsevat katseensa. Kun suuret ovet sulkeutuivat jysähtäen, Keilen nousi valtaistuimeltaan. Hän ei astunut kohti Elaraa, vaan kiersi häntä hitaasti kuin peto, joka tutkii saalistaan. Hänen liikkeensä olivat sulavia ja hallittuja, mutta niiden alla väreili hillitty voima, joka sai Elaran niskavillat nousemaan pystyyn. Hän ei puhunut heti, vaan antoi hiljaisuuden venyä sietämättömäksi. Kun hän lopulta avasi suunsa, hänen äänensä oli matala ja karhea, täynnä yllättävää uupumusta. Pennut, hän sanoi, ja sana tuntui raskaalta hänen huulillaan. He eivät syö, he eivät nuku, he käpertyvät yhteen ja vinkuvat sinun nimeäsi pimeässä. Minun parantajani eivät voi auttaa heitä, minun soturini eivät voi lähestyä heitä. Heidän sielunsa ovat särkyneet, ja jostain käsittämättömästä syystä sinä pidät sirpaleita käsissäsi. Hänen sanoissaan ei ollut syytöstä, vaan raakaa, peittelemätöntä epätoivoa, joka oli täysin ristiriidassa hänen pelottavan olemuksensa kanssa. Keilen pysähtyi suuren, huurteisen ikkunan eteen ja katsoi ulos valtakuntaansa, joka oli lumen ja jään peitossa. Tämä valtakunta on veitsenterällä, hän jatkoi. Hänen äänensä oli nyt kovempi, metallisempi. Rajojen takana viholliset vainuavat verta. Täällä muurien sisällä neuvostoni jäsenet odottavat hetkeä, jolloin voivat iskeä. Nuo 25 pentua eivät ole vain lapsia.
He ovat minun vereni, minun perintöni, tämän kansan tulevaisuuden symboli. Heidän katoamisensa oli merkki heikkoudesta. Heidän paluunsa traumatisoituneina, kykenemättöminä yhdistymään laumaansa on vielä pahempi. Se on avoin haava, joka mätänee ja myrkyttää kaiken. Ilman heitä minulla ei ole seuraajaa. Ilman seuraajaa minä olen vain kuoleva kuningas, ja valtakuntani murenee tomuksi ympärilleni. Hän kääntyi katsomaan Elaraa, ja hänen silmissään paloi kylmä, laskelmoiva tuli. Hän asteli Elaran eteen niin lähelle, että Elara saattoi tuntea hänen kehostaan säteilevän lämmön, joka oli ristiriidassa hänen jäänsinisten silmiensä kanssa. Etäisyys oli intiimi ja uhkaava. Elara pakotti itsensä pitämään katseensa ylhäällä, kieltäytyen näyttämästä pelkoaan. En voi ottaa heitä sinulta väkisin, Keilen sanoi hitaasti. Jokainen sana oli punnittu, se tuhoaisi heidät lopullisesti, ja en voi antaa heidän pysyä sinun kanssasi Omega-suden mökissä, se tuhoaisi minut. Hän piti pienen tauon, antaen sanojensa painon laskeutua. Siksi on olemassa vain yksi tie, yksi ratkaisu, joka sitoo sinut heihin ja heidät minuun tavalla, jota kukaan ei voi kyseenalaistaa. Hänen katseensa oli läpitunkeva, armoton. Minä teen sinusta kuningattareni. Sinä menet naimisiin kanssani. Sanat eivät olleet ehdotus, ne olivat määräys, joka iski Elaran maailman perustuksiin ja jätti hänet haukkomaan henkeään tyhjässä, kauniissa salissa. Elaran mieli tyhjeni kaikista ajatuksista. Kuningatar. Hän. Maailma tuntui kallistuvan hänen jalkojensa alla ja valtaistuinsalin varjot pyörivät hänen ympärillään. Naurun ja kauhun sekoitus kupli hänen sisällään, uhkaillen purkautua hysteerisenä itkuna. Hän, joka oli viettänyt koko elämänsä yrittäen olla näkymätön, hänetkö työnnettäisiin kaikkien katseiden keskipisteeseen. Hän, joka oli oppinut pelkäämään läheisyyttä enemmän kuin kuolemaa, hänetkö sidottaisiin mieheen, joka oli vallan ja julmuuden ruumiillistuma. Se oli julma vitsi, sadistinen ansa. Hänen menneisyytensä kaikui hänen korvissaan, perheensä menettäminen, hylkääminen, yksinäisyys. Tämä ei ollut pelastus. Se oli kultainen häkki, jonka kalterit olivat tehty velvollisuudesta ja pelosta, ja jonka vartija olisi mies, joka voisi murskata hänet yhdellä sanalla. Hänen koko olemuksensa huusi vastaan, käskien häntä pakenemaan takaisin kylmään mökkiinsä, jossa hän oli sentään vapaa. Kaelen näki kapinan ja kauhun hänen kasvoillaan. Hänen ilmeensä ei pehmentynyt, mutta hänen äänensävynsä muuttui pragmaattiseksi, kuin hän olisi neuvotellut sopimusta. Älä kuvittele hetkeäkään, että tämä on rakkausavioliitto, hän sanoi kylmästi. Tämä on sopimus, liitto selviytymisen puolesta sinun ja minun. Vastineeksi suostumuksestasi minä annan sinulle kaiken, mistä olet koskaan vain uneksinut. Suojeluksen aseman, joka nostaa sinut kaikkien niiden yläpuolelle, jotka ovat sinua halveksineet. Lämpimän kodin, ruokaa lautasellasi, vaatteita ylläsi. Sinun ei tarvitse enää koskaan palella tai nähdä nälkää. Hän piti tauon ja lisäsi sitten ratkaisevan asian, aseen, jonka hän tiesi osuvan kohteeseensa, ja minä annan sinulle täyden vallan pentujen suhteen. Sinä olet heidän virallinen suojelijansa. Kukaan ei saa koskea heihin ilman sinun lupaasi. Minä muutan sinun niin sanotun heikkoutesi, myötätuntosi, lailliseksi, kiistattomaksi voimaksi. Tarjous leijui heidän välissään, houkutteleva ja myrkyllinen. Elara katsoi ohi kuninkaan, kohti salin perällä palavaa suurta takkaa. Liekit tanssivat ja loivat levottomia varjoja seinille, ja hetken ajan hän saattoi kuvitella pentujen pienten hahmojen käpertyneen sen lämpöön, turvaan myrskyltä. Hän ajatteli heidän vapisevia kehojaan, heidän luottavaisia silmiään, kun hän oli hieronut elämää takaisin heidän jääkylmiin raajoihinsa. Jos hän kieltäytyisi, mitä heille tapahtuisi? Keilenin neuvosto, miehet,
jotka näkivät heidät vain pelinappuloina, ottaisivat heidät väkisin. Heidän hauras luottamuksensa särkyisi lopullisesti. Hänen vapautensa vastapainona oli 25 viattoman olennon kohtalo. Vastuun paino oli musertava kuin vuori hänen harteillaan. Hän oli loukussa, yksinäinen susi, jonka oli valittava kahdenlaisen kuoleman välillä, nopea ja verinen tai hidas ja sielua tuhoava. Lopulta ikuisuudelta tuntuneen hiljaisuuden jälkeen Elara nosti päänsä. Hänen silmänsä kohtasivat kuninkaan katseen, ja niissä ei ollut enää pelkoa, vaan teräksistä päättäväisyyttä, joka oli syntynyt vuosien selviytymistaistelusta. Hänen äänensä oli vain kuiskaus, mutta se kaikui valtavassa salissa kuin huuto. Hyvä on, hän sanoi, ja sana maistui suussa tuhkalta ja vereltä. Minä suostun. Keilenin kasvoilla välähti hetkellinen, lähes huomaamaton helpotus, mutta se katosi välittömästi, kun Elara jatkoi, mutta yhdellä ehdolla. Hän piti pienen tauon, pakottaen kuninkaan odottamaan, ottaen hetkeksi vallan itselleen. Tämä on julkisivu. Näytelmä hovia ja valtakuntaa varten. Mutta yksityisyydessä sinä et koskaan koske minuun, et vaadi minulta vaimon velvollisuuksia. Minun ruumiini, sydämeni ja sieluni pysyvät yksin minun. Tämä ei ole liitto, vaan aselepo, ja nämä ovat minun rajani. Kailenin katse oli kuin terästä hänen kasvoillaan, kun hän toisti ehdotuksensa uudelleen, tällä kertaa koko neuvoston kuullen. Hänestä tulee kuningattareni. Jäänsydämen suuressa salissa vallitsi hetken ajan täydellinen, järkyttynyt hiljaisuus, jota seurasi välittömästi vihaisten ja epäuskoisten kuiskauksien myrsky. Vanhat, arpiset alfat nousivat paikoiltaan, heidän kasvonsa olivat vääristyneet raivosta. Ajatus Omegan hylkiön nostamisesta valtaistuimelle oli enemmän kuin loukkaus. Se oli pyhäinhäväistys, heidän verensä ja perinteidensä häpäisy. Elara seisoi myrskyn silmässä, kuninkaallisten neuvonantajien halveksunnan ja vihan aaltojen iskiessä häneen. Hän tunsi itsensä pieneksi ja paljaaksi heidän polttavien katseidensa alla, mutta Keilenin käsky oli ollut ehdoton. Seremonia suoritettaisiin välittömästi, ennen kuin kukaan ehtisi koota vastarintaa. Se ei olisi juhla, vaan teloitus, hänen vanhan elämänsä teloitus. Seremonia oli nopea, julma ja vailla kaikkea lämpöä. Se pidettiin valtaistuinsalin kylmässä kivisydämessä, soihtujen levottomassa valossa, joka loi tanssivia varjoja seinille. Elaralle oli puettu ylle kiireellä löydetty puku, joka oli tehty raskaasta, hopean harmaasta sametista. Se tuntui hänen ihollaan vieraalta ja tukahduttavalta kuin haarniska, jota hän ei osannut kantaa. Vanha, sokea pappi lausui ikivanhoja sanoja liitosta ja uskollisuudesta, mutta hänen äänensä oli hauras ja kaikui tyhjässä tilassa kuin muistutus siitä, kuinka ontto tämä kaikki oli. Kailen seisoi hänen vieressään, liikkumattomana kuin patsas. Hänen kasvonsa olivat kuin graniitista veistetyt. Hän ei katsonut Elaraan kertaakaan, vaan tuijotti suoraan eteensä, kuin haastaen koko maailman kyseenalaistamaan hänen päätöksensä. Jokainen sana, joka lausuttiin, oli uusi kalteri hänen kultaiseen häkkiinsä. Kun tuli Keilenin vuoro antaa valansa, hänen äänensä oli syvä ja voimakas. Se leikkasi salin jännittyneen ilman läpi kuin miekka. Minä, Keilen, otan sinut, Elara, vaimokseni, suojellakseni sinua ja kansaamme. Sanat olivat muodolliset, mutta niissä oli kiistaton omistamisen sävy, joka sai kylmät väreet kulkemaan Elaran selkää pitkin. Sitten oli hänen vuoronsa. Hän avasi suunsa, mutta siitä ei tullut ääntä. Paniikki kuristi hänen kurkkuaan. Kaikki katseet porautuivat häneen odottaen tuomiten. Hän tunsi Keilenin katseen kääntyvän häneen ensimmäistä kertaa, ja se oli terävä kuin jääpuikko. Peloissaan hän pakotti sanat ulos, kuiskaten ne ilmaan, kuin rukouksen ja kirouksen samanaikaisesti. Minä otan sinut, Kailen, aviomiehekseni.
Sanat maistuivat tuhkalta hänen suussaan ja ne sinetöivät hänen kohtalonsa peruuttamattomasti. Sitten tuli sormuksen hetki. Kaelen otti esiin raskaan, mustasta metallista tautun sormuksen, jonka keskellä kimalteli yksinäinen, jäänsininen kivi. Se oli kaunis ja kylmä kuin kuninkaan silmät. Hän tarttui Elaran käteen. Hänen sormensa olivat lämpimät ja karheat Elaran kylmää, vapisevaa ihoa vasten, ja kosketus oli odottamaton shokki. Se oli ensimmäinen kerta, kun hän kosketti häntä, ja se tuntui sekä polttavalta että jäädyttävältä. Kun hän liuutti sormuksen hänen sormeensa, se tuntui raskaalta ja vieraalta kuin kahle. Heidän sormensa koskettivat toisiaan vain hetken, mutta siinä lyhyessä kontaktissa oli enemmän latausta kuin koko seremonian tyhjissä sanoissa. Se oli lupaus vaarasta, muistutus siitä, että heidän välisensä sopimus oli tehty lihasta ja verestä, ei vain sanoista ja laista. Voitte sinetöidä liittonne suudelmalla, pappi sanoi väsyneellä äänellään, koko hovi pidätti hengitystään. Tämä oli heidän näytelmänsä ensimmäinen todellinen koetus. Kaelen kääntyi hitaasti kohti Elaraa. Hänen korkea hahmonsa peitti soihtujen valon, ja hänen kasvonsa jäivät varjoon. Elara näki vain hänen silmiensä kylmän kiillon. Hän valmistautui kylmään, velvollisuuden tuntoisen huulten kosketukseen, julkiseen eleeseen, joka ei merkitsisi mitään. Hän sulki silmänsä, odottaen iskun kaltaista hetkeä. Hiljaisuus venyi sietämättömän pitkäksi. Hän saattoi kuulla oman sydämensä jyskytyksen korvissaan ja tunsi satojen vihamielisten silmäparien porautuvan itseensä. Hän odotti teräksen kosketusta, mutta sen sijaan hän tunsi kuninkaan lämpimän hengityksen kasvoillaan, tuoksuen männyille ja talviilmalle. Kaelenin huulet eivät olleetkaan kovat ja vaativat. Ne olivat yllättävän pehmeät ja kosketus oli varovainen, melkein epäröivä. Mutta sen alla, pinnan alla, Elara tunsi jotain muuta. Hillittyä nälkää, raakaa, tukahdutettua tunnetta, joka välähti heidän välillään vain sekunnin murto-osan ajan. Se oli kuin halkeama jäässä, joka paljasti allaan pyörteilevän, pimeän virran. Hänen kätensä nousi vaistomaisesti ja tarttui Kaelenin käsivarteen. Hänen sormensa puristuivat kovaa kangasta vasten, suudelma syveni hetkeksi, muuttuen omistavaksi ja kiihkeäksi, ennen kuin Kaelen vetäytyi yhtä äkisti kuin oli aloittanutkin. Elara jäi seisomaan huulet turtina, henkeä haukkoen. Salissa vallitsi syvä hiljaisuus. Heidän sopimuksensa rajat olivat juuri hämärtyneet peruuttamattomasti, ja he molemmat tiesivät sen. Kun Kaelen suoristi selkänsä ja kääntyi katsomaan hoviaan, hänen ilmeensä oli jälleen läpitunkematon ja kylmä, mutta Elara näki hänen silmissään myrskyn, joka heijasti hänen omaa sisäistä kaostaan. Salissa kuului pakotettuja onnitteluja, mutta niiden alla väreili halveksunta ja juonittelu. Erityisesti yksi aatelinen, Lordi Vorlag, jonka omat kunnianhimot olivat julkinen salaisuus, tuijotti heitä kapeilla, käärmemäisillä silmillään. Hänen huulillaan oli hymy, joka ei yltänyt hänen silmiinsä. Hän ei nähnyt kuninkaan vahvistavan asemaansa, vaan tekevän kohtalokkaan virheen. Vorlag näki Elarassa aseen, heikon lenkin, jota voisi käyttää kuninkaan tuhoamiseen. Elara tunsi hänen katseensa kuin fyysisen kosketuksen ja ymmärsi, että hänen taistelunsa ei ollut vain Kaelenia vastaan, vaan koko tätä petollista hovia vastaan. Heidän oli kuljettava salin läpi ja Kaelen asetti kätensä Elaran selälle. Ele oli tarkoitettu suojelevaksi, julkiseksi omistuksen merkiksi, mutta sen alla piilivaroitus. Hänen kätensä lämpö poltti ohuen kankaan läpi, ja se oli jatkuva muistutus hänen läsnäolostaan ja vallastaan. Jokainen askel tuntui kestävän ikuisuuden. Aateliset kumarsivat heidän ohittaessaan, mutta heidän silmissään oli piilotettua ivaa ja sääliä.
Elara yritti pitää päänsä pystyssä, mutta hän tunsi itsensä kuin palkintona esiteltäväksi eläimeksi, ei kuningattareksi. Hän oli tietoinen jokaisesta kuiskauksesta, jokaisesta vaivoin peitetystä naurahduksesta. Hän oli Omega, joka leikki kuningatarta, ja kaikki tiesivät sen. Hänen ainoa ankkurinsa tässä vihamielisyyden meressä oli Kaelenin käsi hänen selällään, ja se oli samanaikaisesti sekä hänen vankilansa että hänen ainoa kilpensä. Vihdoin he saapuivat kuninkaallisiin kammioihin. Raskas tammiovi sulkeutui heidän takanaan jysähtäen ja sulki pois muun maailman. Yhtäkkiä he olivat yksin ja julkinen esitys oli ohi. Huone oli valtava ja ylellinen, täynnä tummia puukalusteita ja paksuja turkismattoja. Suuri takka loimusi huoneen toisella puolella, mutta se ei tuntunut lämmittävän ilmaa, joka oli sakeana lausumattomista sanoista ja kiusallisesta jännitteestä. Kaelen päästi hänestä irti ja astui muutaman askeleen kauemmas, kääntäen selkänsä. He seisoivat huoneen vastakkaisilla puolilla kuin kaksi vierasta jotka oli pakotettu jakamaan sama tilaa. Hiljaisuus oli raskaampaa kuin mikään huuto, ja se oli täynnä sen suudelman kaikua, joka oli rikkonut heidän sopimuksensa ennen kuin se oli kunnolla alkanutkaan. Kaelen rikkoi hiljaisuuden, mutta hän ei kääntynyt katsomaan Elaraa. Hänen äänensä oli karhea, kuin hän olisi puhunut enemmän itselleen. Sopimuksemme ehdot pysyvät voimassa, hän sanoi, tuijottaen takan liekkeihin. Tämä on sinun kotisi, mutta ei vankilasi. Sinulla on omat tilasi. Minä en vaadi sinulta mitään, mitä emme ole sopineet. Hänen sanansa yrittivät rakentaa uudelleen muuria heidän välilleen, mutta ne tuntuivat heikoilta ja epätoivoisilta. Elara ei vastannut. Hän vain katsoi miehen jäykkää selkää ja harteita, jotka kantoivat valtakunnan painoa. Hän kosketti sormusta sormessaan. Se oli kylmä ja raskas. Heidän sopimuksensa oli ehkä tehty sanoista, mutta heidän välillään oli syntynyt jotain muuta, jotain vaistomaista ja hallitsematonta, jotain, mikä uhkasi polttaa heidän huolellisesti rakennetun julkisivunsa ja koko valtakunnan sen mukana. Elaran päivät Jäänsydämen linnakkeessa olivat surrealistinen sekoitus ylellisyyttä ja eristystä. Raskaat samettiverhot pitivät kylmyyden loitolla, ja tuli paloi aina hänen takassaan, mutta linnan kiviseinät tuntuivat kaikuvan hänen yksinäisyyttään. Hän vietti suurimman osan ajastaan pentujen kanssa niille varatussa siivessä, joka oli muutettu lämpimäksi ja turvalliseksi pesäksi. Siellä, pehmeiden turkisten ja himmeän valon keskellä, hän oli enemmän kotonaan kuin missään muualla. Pennut olivat hänen ainoa ankkurinsa tässä vieraassa maailmassa. Niiden luottamus oli ainoa asia, joka tuntui todelliselta. Usein hän tunsi Kaelenin katseen selässään, kun kuningas seisoi äänettömänä ovenpielessä ja tarkkaili heitä. Hän ei koskaan astunut sisään, mutta hänen läsnäolonsa oli kuin jatkuva, raskas varjo, muistutus heidän sopimuksensa ehdoista ja siitä syvästä kuilusta, joka heidän välillään oli. Eräänä iltana, kun lumihiutaleet tanssivat ikkunan takana, Elara oli kertomassa pennuille vanhaa tarinaa metsän hengistä, hänen äänensä oli hiljainen ja rauhoittava. Hän ei huomannut Kaelenia, joka oli pysähtynyt käytävälle kuuntelemaan. Kuningas seisoi varjoissa, hänen kasvonsa olivat pehmeämmät kuin kukaan oli koskaan nähnyt. Elaran äänessä oli lämpöä ja voimaa, joka oli täysin ristiriidassa sen murtuneen naisen kanssa, jonka hän oli kohdannut mökissä. Hän ei nähnyt Omegaa, vaan johtajan, parantajan, äitihahmon. Hetken ajan hän antoi itsensä tuntea jotain muuta kuin velvollisuuden painoa ja syyllisyyttä. Se oli kuin ensimmäinen sulamisveden pisara ikuisen jään maassa. Hän vetäytyi ennen kuin Elara ehti nähdä häntä, mutta naisen äänen kaiku jäi hänen mieleensä, ja se oli vaarallisen lohdullinen tunne. Ensimmäinen virallinen juhlaateria Elaran noustua kuningattareksi oli kidutusta.
Suuri sali oli täynnä aatelisia, joiden katseet olivat kuin teräviä veitsiä, jotka viilsivät hänen sieluaan. Heidän kuiskauksensa seurasivat häntä kuin käärmeiden sihinä. Lordi Vorlag, mies, jonka silmissä paloi peittelemätön kunnianhimo, kumarsi hänelle liioitellun teatraalisesti. Kuningattaremme tuo mukanaan metsän raikkaan tuoksun, hän sanoi kuuluvalla äänellä, ja hänen sanoissaan oli niin paksu kerros halveksuntaa, että se sai Elaran vatsan kääntymään. Toivottavasti se ei tarttu linnan seiniin. Muutama aatelinen nauroi vaimeasti. Elara tunsi veren pakenevan kasvoiltaan. Hän halusi vain kadota, muuttua jälleen näkymättömäksi, mutta hän oli valtaistuimella, kaikkien nähtävillä, ja pakeneminen oli mahdotonta. Hänen vanhat selviytymisvaistonsa huusivat häntä käpertymään kasaan ja suojautumaan. Ennen kuin Elara ehti reagoida, Kaelenin ääni leikkasi salin ilman kuin jäinen viima. Lordi Vorlag, hän sanoi, ja hänen äänensä oli matala ja vaarallinen, vaikka hän ei korottanut sitä. Jos sinulla on vaikeuksia erottaa kuningattaresi tuoksua omasta petturuutesi löyhkästäsi, suosittelen, että vietät vähemmän aikaa viemäreissä juonitellen ja enemmän aikaa kylvyssä. Sali hiljeni täysin, kukaan ei uskaltanut edes hengittää. Kaelen nousi hitaasti seisomaan, hänen valtava hahmonsa loi uhkaavan varjon. Kuningatar Elara on tämän valtakunnan sydän. Jokainen, joka loukkaa häntä, loukkaa minua. Ja jokainen, joka loukkaa minua, saa huomata, että talvi voi olla hyvin, hyvin pitkä. Hänen katseensa naulitsi Vorlagin paikalleen, ja vanha aatelinen kalpeni ja mumisi anteeksi pyynnön. Kaelen oli puolustanut häntä, ja tehdessään sen hän oli sitonut heidän kohtalonsa entistä tiukemmin yhteen. Myöhemmin heidän yksityisissä kammioissaan hiljaisuus oli raskaampaa kuin Vorlagin loukkaukset. Elara seisoi ikkunan ääressä katsellen lumista maisemaa, mutta ei nähden sitä. Hän tunsi Kaelenin läsnäolon takanaan kuin fyysisen painon. Kiitos, hän kuiskasi, ja sanat tuntuivat pieniltä ja riittämättömiltä. Kaelen ei vastannut heti. Se oli välttämätöntä, hän sanoi lopulta, hänen äänensä oli jälleen karhea ja etäinen. Heikkouden näyttäminen olisi ollut kutsu hyökkäykseen. Hän yritti pitää kiinni heidän sopimuksensa kylmästä logiikasta, mutta jokin oli muuttunut. Hän oli nähnyt Elaran haavoittuvuuden ja reagoinut siihen vaistomaisesti. Suojelevasti se ei ollut vain politiikkaa. Elara kääntyi ja katsoi häntä. Oli se sitten mitä tahansa, kiitos silti. Heidän katseensa kohtasivat ja hetken ajan heidän välillään ei ollut kuningasta ja omegaa, vain mies ja nainen, jotka olivat loukussa yhdessä. Yhtenä yönä yksi nuorimmista pennuista, pieni naarassusi nimeltä Lyra, heräsi huutaen painajaisesta. Elara riensi hänen luokseen, kietoi hänet syliinsä ja hyräili hiljaa, kunnes vapina lakkasi. Kun hän nosti katseensa, Kaelen seisoi ovella. Hänen kasvoillaan oli tuskan ilme, jota hän ei ollut ehtinyt piilottaa. Hän näkee unta myrskystä, Elara sanoi hiljaa. Kaelen nyökkäsi, hänen kurkkunsa oli liian kuristunut puhuakseen. Hän astui huoneeseen ja polvistui hitaasti sängyn viereen. Hänen karkea sormensa silitti hellästi pennun päätä. Minun olisi pitänyt olla siellä, hän kuiskasi, ja hänen äänessään oli raakaa, peittelemätöntä syyllisyyttä. Minun olisi pitänyt suojella heitä. Tuossa hetkessä, jaetun surun hiljaisuudessa, heidän välisensä muurit murenivat hetkeksi. He eivät olleet liittolaisia sopimuksesta, vaan kaksi sielua, jotka jakoivat saman vastuun ja saman haavan. Kaelenin suojelevuus muuttui vähitellen omistavaksi. Hän alkoi huomata, kuinka nuoret vartijat suoristivat selkänsä, kun Elara käveli ohi, tai kuinka vanha kirjastonhoitaja hymyili hänelle lämpimämmin kuin kenellekään muulle. Kun eräs nuori paroni uskalsi kehua Elaran tietämystä yrteistä hovin edessä, Kaelen tunsi sisällään nousevan pimeän, primitiivisen raivon.
Se oli järjetöntä ja hallitsematonta, hänestä tuli julkisesti entistä ankarampi ja etäisempi Elaraa kohtaan, ikään kuin yrittäen sammuttaa muiden kiinnostuksen kylmyydellään. Elara oli hämmentynyt ja loukkaantunut hänen käytöksensä äkillisestä muutoksesta. Hän ei ymmärtänyt, että kuninkaan jääkylmä julkisivu oli vain epätoivoinen yritys piilottaa tulipalo, jonka hän oli sytyttänyt kuninkaan sisälle, tulipalo, jota Keilen ei osannut hallita ja joka uhkasi polttaa heidät molemmat. Neuvoston kokous oli kuin susilauman kokoontuminen haaskalle. Paine Keilenia kohtaan kasvoi päivä päivältä. Lordi Worlag, toivuttuaan julkisesta nöyryytyksestään, johti hyökkäystä. Valtakunta tarvitsee perillisen majesteetti, hän sanoi öljyisellä äänellään, todellisen alfaperillisen. Historia ja veremme lait opettavat meille, että Omega ei voi synnyttää sellaista. Tämä liitto on hedelmätön, se heikentää teitä, se heikentää meitä kaikkia. Muut vanhat alfat nyökkäilivät myöntävästi. Heidän sanansa olivat julma, laskelmoitu isku, joka ei kohdistunut ainoastaan Elaran asemaan, vaan hänen olemukseensa, hänen biologiaansa. He eivät enää vain kuiskineet, vaan kyseenalaistivat avoimesti kuninkaan päätöksen ja hänen tulevaisuutensa hallitsijana. Elara seisoi Keilenin vieressä, ja jokainen sana oli kuin kivi, joka heitettiin häntä päin. Jokin Elaran sisällä napsahti. Vuosien ajan hän oli niellyt pilkan, kestänyt halveksunnan ja tehnyt itsestään pienen selviytyäkseen. Mutta nyt, tässä kylmässä salissa, kuunnellen näiden miesten puhuvan hänestä kuin karjasta, hänen sisällään syttyi uhma. Ennen kuin Keilen ehti vastata, Elara astui askeleen eteenpäin. Hänen äänensä oli hiljainen, mutta se kantoi salin jokaiseen nurkkaan. Te puhutte verestä ja perillisistä, hän sanoi, katsoen jokaista neuvoston jäsentä suoraan silmiin. Mutta minä näen 25 lasta, jotka heräävät öisin huutaen. He eivät tarvitse kruunun perijää, he tarvitsevat aikaa, turvaa ja jonkun, joka muistuttaa heille, että maailmassa on muutakin kuin pelkoa. Hänen sanansa olivat yksinkertaisia, mutta niissä oli kiistatonta totuutta. Sali hiljeni. Hän ei ollut puhunut kuningattarena, vaan suojelijana, ja hänen äänensä oli voimakkaampi kuin yksikään poliittinen argumentti. Keilen oli raivoissaan. Kun he palasivat kammioihinsa, hän paiskasi oven kiinni niin, että se tärisytti seiniä. Mitä sinä kuvittelit tekeväsi? Hän ärjyi. Hänen itsehillintänsä petti ensimmäistä kertaa. Sinä alensit minua. Sinä puhuit ilman lupaani, mutta hänen raivonsa alla oli jotain muuta, kunnioitusta, jopa ylpeyttä. Hän oli nähnyt sen tulen Elaran silmissä, sen lannistumattoman hengen, jonka hän oli aavistanut olevan olemassa. He ovat minun vastuullani. Elara huusi takaisin, hänen oma pelkonsa muuttui vihaksi. He eivät ole pelinappuloita teidän valtapeleissänne. Heidän riitansa oli raivoisa ja kiihkeä. Se täytti huoneen sähköisellä jännitteellä. He seisoivat vastakkain, hengittäen raskaasti, ja yhtäkkiä heidän välisensä etäisyys ei ollutkaan täynnä vihaa, vaan jotain paljon monimutkaisempaa ja vaarallisempaa. Heidän sopimuksensa rajat olivat sulaneet pois heidän tunteidensa kuumuudessa. Myöhemmin, kun raivo oli laantunut, Elara seisoi yksin parvekkeella, antaen jääkylmän tuulen viilentää kuumia kasvojaan. Hän katsoi jään sydämen muurien yli kohti loputonta, lumista metsää, joka oli kerran ollut hänen kotinsa. Hän oli taistellut vastaan, puolustanut itseään ja pentuja. Hän oli haastanut kuninkaan, ja kuningas oli katsonut häntä tavalla, jota hän ei osannut tulkita, sekoitus raivoa ja ihailua. Hän kosketti huuliaan, muistaen heidän ainoan suudelmansa, sen odottamattoman kuumuuden. Hän ajatteli Keilenin kättä selällään, hänen puolustustaan hovissa, hänen jaettua suruaan pennun sängyn vierellä. Silloin kauhistuttava ja väistämätön kysymys nousi hänen mieleensä, niin selkeänä ja terävänä kuin jääpuikko.
Olemmeko me enää edes teeskentelemässä? Hänen sydämensä vastasi hiljaisuudella, joka oli pelottavampi kuin mikään myrsky. Juuri kun sisäinen myllerrys oli pahimmillaan, vartija saapui kiireesti. Hänen kasvonsa olivat kalpeat ja vakavat. Hän ojensi Keilenille sinetöidyn käärön. Kuningas mursi sinetin ja luki viestin. Hänen ilmeensä muuttui graniitiksi. Mitä se on? Elara kysyi varovasti. Keilen nosti katseensa ja hänen silmissään oli uusi, kylmä myrsky. Se on myrskykorppien klaaniltasin, hän sanoi. Hänen äänensä oli matala ja täynnä uhkaa. He ovat kuulleet Omega-kuningattarestani. He näkevät sen heikkoutena. He vaativat nöyryyttävää kunnianosoitusta tai julistavat sodan. Hän piti tauon ja hänen seuraavat sanansa osuivat Elaraan kuin isku. Kirjeessä viitataan suoraani hedelmättömään Omega-vaimooni, valtakuntamme rappion lähteenä. Ulkoinen uhka oli saapunut. Se ei ollut enää vain hovin juonittelua, se oli sotaa, ja sen syyksi oli nimetty Elara. Paine perillisen tuottamisesta ei ollut enää poliittinen, se oli elämän ja kuoleman kysymys. Myrskykorppien viestin jälkeen heidän kammioihinsa laskeutui uudenlainen hyytävä hiljaisuus. Se oli raskaampi kuin kivi, syvempi kuin talviyö. Keilen seisoi suuren kartan ääressä, hänen sormensa jäljittivät rajalinjoja ja vuoristosolia, mutta hänen katseensa oli tyhjä. Hän oli vetäytynyt itseensä kuninkaan rautaisen kuoreen, jättäen Elaran yksin huoneen toiselle puolelle. Sana hedelmätön kaikui Elaran mielessä kuin julma kirous, vahvistaen jokaisen epäilyksen, jonka hän oli koskaan itsestään tuntenut. Hän ei ollut enää nainen, joka oli löytänyt äänensä, vaan jälleen se arvoton Omega, jonka olemassaolo oli ongelma, heikkous, sodan syy. Jokainen Keilenin hiljainen sekunti oli syytös, ja heidän välilleen kasvanut hauras yhteys tuntui nyt vain julmalta illuusiolta, joka oli särkynyt todellisuuden painon alla. Hän oli ansa, johon kuningas oli astunut, ja nyt he molemmat olivat loukussa. Lopulta Keilen puhui, kääntymättä katsomaan häntä. Hänen äänensä oli karhea, vailla mitään lämpöä. Neuvosto kokoontuu aamunkoitteessa. He vaativat vastausta, voimannäytettä. Hän puhui strategiasta, liittolaisista, armeijoiden liikuttelusta, mutta hänen sanansa olivat vain melua, joka peitti alleen sen ainoan asian, jolla oli merkitystä. Ja mitä sinä aiot sanoa heille? Elara kysyi. Hänen äänensä oli vain kuiskaus, mutta se leikkasi hiljaisuuden läpi kuin veitsi. Mitä sinä vastaat, kun he kysyvät hedelmättömästä vaimostasi? Keilenin hartiat jännittyivät. Tällä ei ole mitään tekemistä sinun kanssasi, hän sanoi kylmästi. Tämä on politiikkaa. Raivo leimahti Elaran sisällä, polttaen pois pelon. Kaikella on tekemistä minun kanssani. Minun nimeni on siinä kirjeessä. Minun ruumiini on teidän valtapelinne taistelukenttä. Heidän riitansa ei ollut enää kuiskauksia, vaan huutoja, jotka kaikuivat muinaisista kiviseinistä. Sinä et ymmärrä. Keilen karjaisi, kääntyen vihdoin häntä kohti, ja hänen silmissään paloi epätoivon tuli, joka pelästytti Elaran enemmän kuin mikään raivo. Tämä ei koskaan koskenut vain perillistä tai valtani vakauttamista. Hänen itsehillintänsä, se kuuluisa jäinen muuri, murtui palasiksi. On olemassa ennustus, muinainen laki, joka on sidottu vereeni. Jos jääsydämen suku ei tuota perillistä ennen hallitsijan valtakauden 3. verikuuta, valtakunta lankeaa ikuiseen talveen ja pimeyteen. Se on kirous, joka on vainonnut sukuani sukupolvien ajan. Hän astui lähemmäs, hänen äänensä madaltuen pakottavaksi kuiskaukseksi. 3. verikuu nousee alle kuukauden kuluttua. Minä en valinnut sinua vain pentujen takia. Valitsin sinut, koska aika oli loppumassa, ja sinä olit viimeinen, epätoivoinen uhkapelini kohtaloa vastaan. Paljastus iski Elaraan kuin fyysinen isku, lyöden ilman hänen keuhkoistaan. Ennustus, kirous. Hän ei ollut liittolainen, ei kuningatar, ei edes pelinappula.
Hän oli ollut taikakalu, epätoivoinen yritys huijata kohtaloa. Jokainen hetki, jokainen katse, jokainen jaettu hiljaisuus oli nyt valheen saastuttama. Kyyneleet kihosivat hänen silmiinsä, mutta ne olivat vihan ja nöyryytyksen kyyneleitä. Joten se kaikki oli valhetta, hän sanoi. Hänen äänensä oli särkynyt. Puolustuksesi neuvoston edessä, tapasi, jolla katsoit minua, se kaikki oli vain osa näytelmääsi, jotta saisit minut uskomaan tähän petokseen. Hänen sydämensä, joka oli varovasti alkanut avautua, sulkeutui nyt niin tiukasti, että se sattui. Dilemma oli sietämätön. Jatkaako tätä julkisivua pelastaakseen valtakunnan, joka oli rakennettu hänen petetyille toiveilleen, vai repiäkö kaikki palasiksi ja antaa pimeyden tulla? Kailenin kasvot vääristyivät tuskasta. Hän tarttui Elaran käsivarsiin, hänen otteensa oli luja, mutta ei väkivaltainen, pakottaen naisen katsomaan häntä. Ennustus oli syy, miksi minun oli pakko tehdä sopimus, hän sanoi kiihkeästi. Hänen äänensä oli käheä ja täynnä tunnetta, jota Elara ei ollut koskaan kuullut. Mutta se ei ole syy, miksi katson sinua niin kuin katson. Se ei ole syy, miksi etsin sinua väkijoukosta. Se ei ole syy, miksi halusin tappaa Vorlakin pelkistä sanoista, joita hän käytti sinusta. Hän veti syvään henkeä, hänen jäänsiniset silmänsä olivat kuin avoimet haavat. Tulin etsimään ratkaisua poliittiseen ongelmaan, Elara, mutta minä löysin sinut, ja sinusta on tullut paljon suurempi kriisi kuin yksikään kirottu ennustus. Se oli kaikkivet, mitä hän saattoi antaa, raaka, keskeneräinen totuus, joka oli melkein rakkauden tunnustus, mutta se tuli hetkellä, jolloin luottamus oli täysin tuhottu. Ennen kuin Elara ehti vastata, ennen kuin heidän rikkoutuneiden sydäntensä sirpaleet ehtivät laskeutua, kammion raskaaseen oveen koputettiin terävästi. Kuninkaallinen airut astui sisään, kumarsi syvään ja rikkoi heidän hauraan kuplansa muodollisella, kaiuttomalla äänellään. Majesteetti, kuningatar, neuvosto on kokoontunut suuressa salissa. He odottavat teitä. Airut piti pienen tauon, hänen katseensa väisti heidän myrskyisiä kasvojaan. Ne koko hovi on kutsuttu koolle todistamaan päätöstänne myrskykorppien uhkavaatimukseen. Todellisuus iski heihin kuin jääkylmä aalto. Heidän henkilökohtainen kriisinsä oli ohi. Heidän oli astuttava ulos, esitettävä yhtenäistä rintamaa ja päätettävä valtakunnan kohtalosta. Kailen suoristi selkänsä, kuninkaan naamio liukui takaisin paikalleen, mutta hänen silmissään riehui yhä tunnustuksen myrsky. Elara seurasi häntä käytävään, hänen sydämensä takoi, tietämättä, oliko hän matkalla neuvotteluun vai omaan julkiseen teloitukseensa. Suuri sali oli kuin hautakammio, täynnä aatelisia aaveita, joiden silmät seurasivat heidän jokaista liikettään. Ilma oli sakeana odotuksesta ja huonosti peitellystä vihasta. Lordi Vorlag seisoi keskeisellä paikalla myrskykorppien lähettiläiden vieressä. Hänen kasvonsa olivat voiton riemuinen naamio. Kun Kailen ja Elara saavuttivat valtaistuimensa, Vorlag astui eteenpäin, hänen äänensä oli öljyinen ja kova. Majesteetti, olemme odottaneet, on aika tehdä valinta. Joko hylkäätte tämän hedelmättömän liiton ja pelastatte valtakuntanne, tai katsotte sen vajoavan ikuiseen talveen tämän Omegan vuoksi. Jokainen sana oli kuin isku, joka oli suunniteltu eristämään Elara ja pakottamaan Kailen polvilleen. Elara tunsi satojen katseiden painon, ja hänen sydämensä valmistautui väistämättömään hylkäämiseen. Hän oli aina tiennyt, että lopulta hän olisi vain uhrattavissa oleva pelinappula, uhri suuremman hyvän puolesta. Mutta Kailen ei katsonut Vorlagia. Sen sijaan hän kääntyi hitaasti, hänen katseensa etsi Elaran silmät väkijoukon keskeltä ja pysyi niissä. Jää hänen silmissään oli sulanut, ja sen tilalla paloi raivoisa, polttava tuli, joka oli tarkoitettu vain hänelle. Te puhutte valtakunnista ja ennustuksista. Kailenin ääni jylisi salissa, hiljentäen jokaisen kuiskauksen.
Mutta te olette sokeita. Tämän valtakunnan heikkous ei koskaan ollut hänen saapumisensa. Se oli meidän julmuutemme, meidän pelkomme, meidän kyvyttömyytemme nähdä voimaa myötätunnossa. Hän otti askeleen kohti Elaraa, rikkoen heidän välisensä fyysisen etäisyyden. Tein sopimuksen pelastaakseni kruununi, mutta tein virheen. Minun olisi pitänyt taistella saadakseni hänen sydämensä. Hän ei ole kirous, hän on minun kuningattareni, ei sopimuksen, ei lain, vaan sieluni ainoan valinnan kautta. Kailen otti Elaran käden omaansa heidän kaikkien edessään. Hänen sormensa kietoutuivat hänen sormiinsa, kuin he olisivat olleet ainoat ihmiset maailmassa. Ennustus, jota te kaikki pelkäätte, hän jatkoi. Hänen äänensä oli nyt matalampi, mutta entistä voimakkaampi. Mus ei koskaan puhunut verestä syntyvästä perillisestä. Se on ollut valhe, jota on siirretty sukupolvelta toiselle pelon ylläpitämiseksi. Hän nosti heidän yhteenliitetyt kätensä ilmaan. Muinainen teksti puhuu liitosta, joka parantaa kansan särkyneen hengen. Se sanoo, ikuisen talven voi torjua vain sydän, joka on tarpeeksi lämmin sulattamaan jään. Te halveksitte hänen omega-sydäntään, mutta juuri se pelasti 25 lasta kuolemalta. Juuri se on voima, joka voi pelastaa meidät kaikki. Minä en valitse valtakuntaa hänen sijastaan. Minä valitsen hänet ja hänen kanssaan me rakennamme valtakunnan uudelleen. Raivosta vääristyneenä Lordi Vorlak veti esiin piilotetun tikarin ja syöksyi heitä kohti huutaen kuninkaan tulleen hulluksi. Mutta ennen kuin hän ehti ottaa enempää kuin 2 askelta, varjoista ilmestyi 25 murisevaa hahmoa. Pennut, jotka olivat nyt nuoria ja vahvoja, muodostivat elävän muurin Elaran ja Keilenin eteen. Heidän paljastetut hampaansa ja vihainen murinansa eivät jättäneet epäilystäkään heidän uskollisuudestaan. Tämä kuninkaallisen veren odottamaton ja hurja puolustus hiljensi koko salin. Jopa myrskykorppien lähettiläät perääntyivät askeleen, heidän ylimielisyytensä oli korvautunut kunnioituksella ja pelolla. He eivät nähneet edessään heikkoa kuningasta ja omega-vaimoa, vaan yhtenäisen lauman, jota johti kiistaton alfa ja matriarkka. Kailen tuomitsi Vorlagin maanpakoon yhdellä sanalla, ja myrskykorpit, nähdessään tämän uuden voiman, peruivat uhkavaatimuksensa ja pyysivät neuvotteluja. Sinä yönä, myrskyn laannuttua niin salissa kuin heidän sydämissäänkin, he seisoivat yksin parvekkeella. Kuun valo maalasi hopeaa lumiseen maisemaan, ja hiljaisuus oli ensimmäistä kertaa rauhallista, ei raskasta. Kailen kääntyi Elaran puoleen. Hänen kasvoiltaan oli pyyhitty pois kaikki kuninkuuden paino, jättäen jäljelle vain miehen. Hän kosketti hellästi Elaran poskea, hänen karhea peukalonsa silitti naisen ihoa. Ennustus oli totta, hän kuiskasi, hänen hengityksensä oli lämmin pilvi kylmässä ilmassa, mutta se en ollut minä, joka tarvitsi perillistä. Se oli valtakunta, joka tarvitsi sinun sydäntäsi, ja minä tarvitsin sinua. Hän kumartui ja suuteli häntä. Suudelma ei ollut näytelmä eikä sopimus. Se oli antautuminen, lupaus ja alku. Se oli 2 särkyneen sielun hiljainen vala, joka sinetöitiin nousevan kuun alla heidän oman ikuisen talvensa lopussa. Uuden vuoden ensimmäinen lumi satoi hiljaa rauhallisen valtakunnan ylle. Kuningas Keilen ja kuningatar Elara seisoivat jäänsydämen muurilla, eivät hallitsijoina, vaan kumppaneina, katsellen pentujen leikkiä pihalla, heidän naurunsa kaikui kirpeässä ilmassa. Ikuinen talvi ei koskaan saapunut. Sen sijaan uusi kevät oli sarastamassa heidän kansansa sydämissä, kuningattaren myötätunnon ja kuninkaan rakkauden ravitsemana. Elara laski kätensä hellästi vatsalleen, joka oli alkanut pyöristyä, hiljainen lupaus uudesta sukupolvesta, joka syntyisi valinnasta, ei kirouksesta. Kailen peitti hänen kätensä omallaan, heidän siteensä oli hiljainen voima, joka oli parantanut kokonaisen kansakunnan.
Heidän tarinansa oli kirjoitettu jäähän ja tuleen, todistus siitä, että kylminkin sydän saattoi oppia palaamaan toisen puolesta. Jos heidän matkansa liikutti sinua, osoita tukesi tykkäämällä, kommentoimalla ja tilaamalla kanava, jotta saat lisää tarinoita, jotka sulattavat jään.